Onko tää niinku uimaranta vai mikä tää on? Oh, uimalampi semmonen. Maa-uimala. Maa-uimala, sitä sanotaan. Niin, mikä perhepuissa tää nyt on. Tuolta on hyvä. Koneen valotettu, tää käy valotus salamaan. Aika kiva, kun te ei muuten näe takaa. Kyllä, anna mennä vaan ilman. No mennään vaan. Mistäkään tämän saa onkia? Se löytyy hyvin, kun sanoo valot. Oho. No. Joni, koneet ilmaa. Älä seisota meitä turhaan. Lähetään takaisin. Jätkät alkaa jäänistää. Tää vissiin käy tuota noin niin uhukkuja. Tuolla ylhäällä. Nyt on niin kirkas valo joka paikassa. Katoppa Joni miten näkyis läpi kun laittais erittäin. Vastainen valo näkyy. Oho. Vielä Henkka vähän matalempi. Ei joku ajan kysymys. Teitykkiä vaan. Tuosta kuuluu sihahdus. Hienoa kuva, kun se olisi oikein matala. Siitä niin, anna tulla. Anna mennä. Siihen vaan, se pysähtyy veteen aika nopeasti. Näkyyköhän nää kauan? Kyllä vähän ylemmäs. Sillä niin kuin matala tuot vedenpäätä, mä yritän ottaa videot.
Ai yhtä aikaa? Joo. Sitä on melkein helpompaa lennättää yöllä kuin päivä. No mennäänkö me yhtä aikaa? Ei vittu oikeesti! Tuli hyvä kommentti, että hiljaa vittu. Mä olin ihan varma, että se on tuolla helvetin paljon tullut noista puista jo ohi. Se on ehkä. Mä olin ihan varma, että se on tullut jo oikein. Niin minäkin ajattelin, että se ohi on niistä puista. Me huudettiin vielä. No kuultiin, kuulihan minä, mutta no, kun mä katsoin, että se on nyt, niin nyt se ohi ja mä rupesin tulee alas. Viimeiseen notsaan. Se nousee niin paljon vielä tästä. Joo. Se oli tuolla ihan saatanan kaukana, kun se aloit tekemään. Niin. Täällä on sorvattava tuo lasku niin saatanan matala. Millä onks jotain hyviä ideaa? Niin, tota pääset kiipeen. Heiluu aika paljon. Niin. Joo, sit se liitää varmaan tohon järveen. Ei se liitää liitää. Kokeilit sä pyörittää potkureita? Nyt tulee he! Tulee! Nyt ei tarvii niin korkealle. Ei tarvii niin korkealle kiinni. Niin. Pitäis saada köysi. Köysi heitetty naru tosta. Niin siitä helpottamaan. Niin. Väärä puu. Se on niitten molempien puu. Molemmissa oikeestaan nyt. Joo, mitä tää on? Tässä on yks oksa. Ottakaa sit silleen niinku yhteispeliä, ettei kaikki meidän päällä. Sitten tuo on vähän nolo, kun se on tota
Ei saa radiosta noita valoja pois, kun se jää yöksi. Tulee. Lähtee. Tehdään ihmispyramiin. Minä huusin. Nyt varovasti. Mä jään kameran kanssa tähän.